Joo, what the fuck. Morjes taas kaikille! Se oli MK täällä ja painetaan tätä ruutua, että mitä nyt tuonne äsken tein. Ja jes, painetaan Z-a, tai Z-näppäintä, että päästään aloittaa tää video. Jees, eli jatketaan Cave Story läpi peluuta. Jälleen kerran eteenpäin ja viime jaksossa me saatiin vähän lisää selville tohtorin aikeista ja päästiin pois tuolta Grass Townista, vai oliko se Grass City, no ei tietenkin, se oli Grass Town, en mä nyt niin huono muistelen kuitenkaan oo. Ja tässä jaksossa meidän kuuluisi mennä Sand Zoneen, eli hiekka-alueeseen, missä on kuulema noita Sky Dragon Eggsejä, jos mä muistan oikein. Voi olla, että muistan myös väärin, mutta jees, mennäs vaan teleporteriin ja Into the Sand Zone. Toi logo tossa näyttää ihan siistiltä. Ja vain siksi, että dinosaurus ja pääkallo. Ja mä muuten tykkäsin pienenä tosi paljon dinosauruksista ja fossiileista. Ihan tälle, by the way, hetkinen, kuka sä oot? Muija! Minä tahto naisen! Come on! Tää jätkä tarvii naisen. Niin siis tota... lapselliset, tai NS-lapselliset kommentit sikseen, nehän nyt sillänsä sinänsä ollu edes lapsellisia, koska mä puhuin vaan tänne ajan puolesta. Ja hänen tarpeitensa puolesta. Ja by the way, kello on nyt tota niin niin 12 minuuttia yli keskiyön. Eikö se ole sopivin aika kuvata videoita? Mun kaverit sanoi, että mä kuvaan tosi random aikoihin välillä videoita, että miten sä jaksat yöllä ja miten sä jaksat aamulla kuvata videoita. No mä jaksan silloin, kun mä haluun. Deal with it, guys and gals. Ja tota niin, siis pienenä mä tosiaan tykkäsin tosi paljon dinosauruksista ja fossiileista. Että se oli melkein niitä mun tuntomerkkejä silloin. Kaikki mun sukulaiset aina sano silleen, että... mä niinku tiedostin sen jotenkin, että minä, koska mä tykkään dinosauruksista ja tälleen. Mutta ei ne nykyään enää niinkään paljon kiinnosta. Tai siis, en mä nyt niinkään voi sanoa, siis ainahan mua jollain tavalla kuitenkin kiehtoo fossiilit ja tämmöset hommat, mutta en mä enää oo niin into it. Niinku silloin pienenä tietysti. Tota... lisää pörjäisiä ilmeisesti alkuun tässä Sand Zoneissa. Mä tykkään tästä soundtrackista jostain syystä. Mutta kertokaas jostain pelistä, jos teillä on ollut joku lempi tällainen aavikkotaso. Ja mikä vaan peli, kunhan se on joku desert-alue tai tälleen. Niin kertokaa, että missä teillä on tolleen. No älkää nyt sitä kertoko, vaan kertokaa teidän lempi aavikkoalue jossain pelissä, jos semmonen on tiedossa tosiaan. Ja voitais ehkä vaihtaa Fireballiin. Mä jotenkin luulen, että se on hirveän hyödyllinen tässä, mutta mitäköhän tää merkki tarkoittaa? Sandstone Residence, okei. Okay. Joo, mitä? Meillä on vierailijaa! No niin, aloitetaan. Joo, mä en edes sano sitä. Minä tiedän, mitä sinä etsit, mutta herää, mimikat eivät ole vihollisia. Mimikat ovat harmittomia. Liian vähän sinulle, mutta... minä olen heidän puolella. You're going down, punk! Voi saatana. Ja level down tähän heti alkuun. Mä en kyllä odottanut, että ne odottais tapella tätä muijaa vastaan, mutta... no joo. Voiskohan aika sitten vaihtaa asetta tai jotain? Jahas. Joku himeen kilpi tai vasta. Häh? Okei. Okay. Eli ilmeisesti noin missilet ei tehoa tähän muijaan niin hyvin. Tähän kultakutriseen muijaan! Ja onkohan tää nyt hyvä taktiikka vai pitäisikö mun keksiä jotain parempaa? Ei. Tää toimi riittävän hyvin sitten. Victory! MK ei feilannu 100 kertaa ennen kuin voitti bossin. Hiljaa trolli. Sinä voitit. En voi tapella enää. Ajat kai tappaa kaikki mimikat sitten. Ihan niin kuin ne muut robotit. No en. Oletko sinäkin mimikoitten puolella? Heissä ei ole mitään pahaa. No nee. Sitä mä oon tässä yrittänyt jauhaa sulle koko ajan. Minä olen Curly. Curly Brace. Ja tässä itse asiassa aika hieno nimi. Kun heräsin, niin olin näiden lasten kanssa. Minulla ei ole mitään muistia ennen sitä. Amnesia the Dark Descent, eikö siis muistin menetys, voisit kai sanoa.
olin kai Mimikan teurastaja, ihan niin kuin ne muutkin robotit. Oh wow, tuo Polar Star on paskasessa kunnossa. Haluatko vaihtaa sen minun machine gunniin? No joo, vaihdetaan ihmeessä. Miksi sä muuten halusit noin paskan aseen? Onks tää se naisten logiikka vai? Vai mikä? No nyt meillä on tämmönen... Kui saakeli, mä tykkään tästä. Kiitti tosi paljon, että sä halusit mun paskasen aseen ja antaa meille tämän machine gunnin. Mimikat olivat vain heidän käytössään tai jotain vastaavaa. Joo. Ihmeessä refillataan heltit ja missilet ja seivataan tähän ja... Wow, nyt meillä on tämmönen. Siistii. Arf! Koiraa, haueli, tule meidän mukaan! No mä en kyllä halua levätä. Mitäköhän tapahtuu, jos me levätään tuommoisessa kohtaa ylipäätänsä? Mut joo. Upea aavikkolainen mujaa. Niinku mitä? Jes. Mennään vaan eteenpäin. Tässä tasossa hieman paremmalla aseella. Ja onkohan toi niitä vaihtoehtoisia kohtia? Koska tässä pääsee nyt suoraan eteenpäin. Ja siis ilman tota pientä välikohtausta, niin me ei ainakaan oltais saatu tätä machine gunnia, joka on ihan siistiä. Miksi mä edes yritin ampua ton vaan? Ja nää näyttää mut aika uhkaavilta, nämä patsaat. Ei tapahdu mitään. No siis, en mä nyt tiedä, voiko noita patsaiksi kutsua, mutta jotain ne on kyllä jotain erittäin hämärää. Ja tuolla alhaallahan pomppii tommonen pääkallo. Ja tasassa ihan siistin näköisiä vihollisia täällä. Noitten pörjäisten lisäksi, hui saakeli. Joi! Onko se oikeesti näin kestä? Okei. Okay. Ei se nyt... Mitä vittua? Okei! Okay. Ei mitään vihollisia, jotka on helpoimmasta päästä. Ainakaan. Jos multa kysytään. Sitä on aina hemmetin kestäviä. Sitten kun ne vielä hajoo tommosiksi pieniksi palleroiksi tai jotain. No fuck, mä taisin tuhota ton reitin, miten mä pääsin tonne ylös tolleen helpo... Ui saatana! Hei, ei saa säikäytellä tolleen. Herra krokotiili. Tota. Pääsenköhän mä enää tonne ylös? Musta tuntuu, että mä vähän feilasin tän, vai? Feilasinko sittenkään? En feilannu. Erittäin siistiä. No niin. Life kapsule. For the win. Muuten, eikö siinä yleensä kuulu vähän erilainen ääni, kun sä oot on... Eiku, eihän kuulu, niin mä sekoilen. Tota. Mä haluun ehdottomasti upgradeata tän. Tää on nyt jo aika... No voi helvetti, mene helvettiin siitä. Krokotiili. Tää ykköstasokin vaikuttaa... Miks mä en ikinä muista, että tossa alhaalla tietysti on noita krokotiileja. Mutta mä haluun noi experienceet. Onkohan tässä... Pääsenköhän tonne... jotain hämyä reittiä. What? Aine, tässä on piikkejä. Hui saakeli. Nyt on heltit vähissä. Houston, we have a problem. Päästäisikö tonne väliin mitenkään? Ei? Sitten pitää vähän tältä puolelta räiskiä ja... Noniin. Erittäin käytännöllistä, että päätin seivaa tähän jo. Eikö tässä ole mitään missile ja health refillia? Well, that's kinda sad, I guess. Tarvitsemme nimittäin kipeästi helttiä! No ainakin nyt! Tappakaa mut! Niin siis viime jakson lopussaan sanottiin, että tää on aika vaarallinen paikka. Nyt mä kyllä tajuun miksi, koska täällä on vihollisia, jotka raiskaa sua joka vitun puolelta taas kerran. Kuten noissa muissakin tasoissa oikeastaan, mutta tässä ne, niin ne viholliset vielä hajoaa moneksi ei-viholliseksi. Että raiskaus voi jatkua. 5/5. Eiks vaan? Mut joo, mun pitää vaan vähän edetä rauhallisemmin, niin eiköhän pysytä elossa. Jos käytetään järkeä tarpeeksi tehokkaasti. Nyt ainakin health and misery feel. Mä rakastan tota. Mä en kyllä rakasta! Todellakaan. Mistä mä vittu tiesin, että tohon tulee? Siis nyt mä haluun tappaa ton vaan.
siis vittu oikeasti. Are you kidding me? Are you fucking kidding me? Siis eihän tästä pääse... Voi vittu. Oot sä oikeesti tosissas? Mä tarvii enemmän helppiä. Mä tarvii nyt enemmän helppiä, että mä pääsen tonne takas riifillaan. Noni. Juurikin näin, mut... Eikö se aiheuttaa 10 damagea siihen meidän krokotiili, niin... Mä en kuitenkaan pääse takas tonne enhän. En pääse. Eiku... Pääsenhän minä. Mun pitää käyttää vaan tätä järkeä vähän maltillisemmin. No niin. Ja nyt mä en enää haluu diilata herra krokotiilin kanssa. Siis mä vihaan noita krokotiileja. Mä ne onkin niin ärsyttäviä vaan. Kun ne pulpahtaa tosta maasta esille tolle ärsyttävästi. Mut niin. I see Balrog failed in his duty. Onkohan tää nyt se misery? Kyllä. Poriksen pelätin, terve! Siinä näytät vähän aikamoiselta taistelijalta. Mutta tässä junkturessa, eli tässä... Mä en tiedä todellakaan, mitä se tarkoittaa, mutta... You're proving yourself rather a nuisance. English, motherfucker, do you speak it? No okei, toi puhuu enkkuun, mutta... Mä en ainakaan ymmärrä yhtä hyvin noita... mutkikkaampia sanoja tai jotain, mutta joo. Shall we settle this, huh? Ei ole mitään syytä minulle, että keskeytyisin, eikö siis sekaantuisin tähän, kyllä. Voi saatana! Voiko sua ampua tästä? Okei, se otti tosi vähän damagea. Mitä vittua? Joo, ottaahan tai damagea kuitenkin tästä. Saatana. Joo, että tämmöstä tällä kertaa. Pitäskö... Joo. Vittu! I need more... missilessä sitä rataa. Voitais oikeastaan vaan... Joo, näin teho sitten. Ilmeisesti tohon. Level down! Level down! How much I hate that message. Huh? Eiks tää nyt sitten tehoa tohon? Onks tää ainoa ase, joka tehoa? Ai niin, ja tää... Nyt mä vasta huomasin, että... Tän aseen panokset niin täyttyy ajan mittaan. Että mun ei tarvi edes kerätä koko ajan lisää näitä missileitä, että saisin näitä takaisin. Mun nyt pitää olla vähän varovaisempi taas näitten... Näitä vihollisten kanssa, että ihan itseäni raiskaile tässä. Ui saatana! No niin. Mä en muuten tiedä, että kuulostaa kun selottuisi yhtään järkevältä ikinä näissä bossitappeluissa, mutta... Vähän semmoista kamaa, mihin pitäisi keskittyä kuunnolla. Voi vittu sentään. Noni. Noita niin saatanasti noita... palloja. Niin... Tapata niitä, niin melkein voi menossa jotain yhtä sydäntä hakemaan. Enkä se olekin järkevää. Tää on muuten ihan hyvä taktiikka, että menee tähän kulmaan. Ja sitten kun tää on tässä kohtaa, niin menee alta. Tälleen, no niin. Mä luulen, että tää hoituu tällä kerralla. Kunhan nää nyt riifillautuis vähän nopeammin. Helposti hän hoituu tää vitun paska pois tuolta. Jo niin. Sanois mä äsken jo niin. Defeated Omega. Omega plus, eikö mitä? Siisti nimi itä asias. The spell on the sunstones has been lifted. Asioo! Me murrettiin kirous. Mies kattavis? Sunstones, hetkinen. Meinaten siis niitä vihollisia. Ehkä meidän pitäis eka hoitaa nämä alas. Ja päästään takas. Niin, siis ne on varmaan ne viholliset just. Jos olen oikein Sherlock Holmes.
Nythän meidän ei tarvii edes riipilata mitään, mutta kuitenkin sitten menee tohon. Niin, pitäisikö meidän mennä vaan tason alkuun tai jotain vastaavaa. No niin, elikäs. Tätä tää Sunstone juttu meinas, että ne on ollenkaan ne viholliset, että ne on vielä ihan normeja paskiaisia, kuten huomaatte vaan. Sitä just, että nää kiven lohkareet tästä siirtyivät ilmeisesti ja päästään tietty pidemmälle. Eikö ne muka kuole mistään? Voi saakin niitä vihollisia. En tykkää semmosista vihollisista ollenkaan, mutta mennään vaan nopeasti alas tästä ja hetkinen. Onko tässä jotain salaisuuksia? Missileitä ja helttiä niin saatanasti. Mutta kai salaisuuksia löytyy. Aina kivien takaa ja come on! Olipa taas erittäin järkevää. Come on, noin. Ja saataispa me tämä taas level 2. Mä tykkäsin tosi paljon siitä upgradeista. Mä tässä lukee This way to Sandstone Storehouse. Storehouse, siistii. Mitä helvettiä te ootte sitten? Papukaijat, jotka avustaa jotain krokotiilipääkalloja. Hymyn eläimellistä meininkiä. Oliko toi edes vitsi? Spoilaus ei ollut. Oon totisinta totta. Ei pääsis mä nyt menemään tässä. Come on! Hitto mitä roiskausta. Ei jäädä sen enempää häslinkeilemään. Paitsi sun kanssa, koska sä vaikutat tosi ilkeältä. Come on! Fuck! Hetkinen! No, mä joudun hoitaa sen bossin uudestaan. No tää tehdään niin, että mä lopetan tän jakson tähän. Ja seuraavassa jaksossa niin me jatketaan siitä kohdasta, kun ollaan nostettu se Sunstonien kirous ja tälleen. Joo, se voisi olla hyvä idea. Toivottavasti tykkäsit jaksosta. Eipä meikäläisen kannalta muuta. Se olisi morjens.